Tervetuloa Albanian tietovisaan. Testaa tietosi tästä upeasta maasta. Kysymys 1. Mikä on Albanian pääkaupunki? Oikea vastaus on Tirana. Kysymys 2. Mikä valuutta on käytössä Albaniassa? Oikea vastaus on lek. Kysymys 3. Mikä meri rajoittaa Albaniaa lännessä? Oikea vastaus on Adrianmeri. Kysymys 4. Mikä on Albanian virallinen kieli? Oikea vastaus on albania. Kysymys 5. Mikä vuoristo sijaitsee Albaniassa? Oikea vastaus on Alpit. Kysymys 6. Mikä muinainen kaupunki on UNESCO on maailmanperintökohde Albaniassa? Oikea vastaus on Butrint. Kysymys 7. Mikä on Albanian kansallisruoka? Oikea vastaus on tave kosi. Kysymys 8. Mikä kuuluisa juhlaa vietetään Albaniassa? Oikea vastaus on Dita e Veres. Kysymys 9. Mikä on Albanian väkiluku noin? Oikea vastaus on 2 miljoonaa. Kysymys 10. Mikä on Albanian pääuskonto? Oikea vastaus on islam. Kysymys 11. Mikä maa rajautuu Albaniaan pohjoisessa? Oikea vastaus on Montenegro. Kysymys 12. Mikä on Albanian suurimman järven nimi? Oikea vastaus on Skodrajärvi. Kysymys 13. Mikä historiallinen henkilö on Albanian kansallissankari? Oikea vastaus on Skanderbeg. Kysymys 14. Mikä on Albanian suosituin urheilulaji? Oikea vastaus on jalkapallo. Kysymys 15. Mikä kaupunki tunnetaan Albanian kulttuuripääkaupunkina? Oikea vastaus on Berat. Kysymys 16. Mikä on tunnetun albanialaisen laulajan nimi, joka on tunnettu ympäri maailmaa? Oikea vastaus on kaikki. Kysymys 17. Mikä muinainen rakennus löytyy Girokasterista? Oikea vastaus on linnoitus. Kysymys 18. Mikä on perinteinen albanialainen juoma, joka on valmistettu käymisestä? Oikea vastaus on raki. Kysymys 19. Minkä tyyppinen ilmasto Albaniassa yleensä on? Oikea vastaus on välimerellinen. Kysymys 20. Mikä on tunnetun Albanian Rivieran nimi?
Oikea vastaus on Ionian rannikolla. Kiitos, että katsoit. Muista tilata kanavamme.